Tervetuloa ajankohtaista Lähi-idästä ohjelmaan. Minun nimeni on Martti Ojares ja asiantuntijavieraan perinteisen tapaan Pekka Sartola. Tervetuloa Pekka. Kiitoksia. On ilo olla täällä jälleen. Sinä kirjoitit minulle tällaisen tiivistelmän näistä ajankohtaisista asioista. Sanoit, että siitä tulisi 2 tunnin ohjelmaan. Nyt meillä on vajaa 30 minuuttia tässä, niin siinä on meille urakkaa. Mutta lähdetään ihan tuoreimmasta asiasta. Meillä oli nämä presidentinvaalien ensimmäinen kierros ja siihenkin liittyy Lähi-itä ja ne asiat jollain tavalla tai varmasti liittyy. Ja nyt sitten olisin kysynyt sitä, että millä tavalla sinä näet meidän näissä ehdokkaissa, millä tavalla nämä Lähi-idän asioita siellä käsiteltiin? Muutama iloista poikkeusta lukuun ottamatta, niin aika erikoisen matalalla profiililla näitä asioita tai matalalla tietämyksen tasolla näistä asioista käsiteltiin. Pikemminkin ymmärrettiin jonkinlainen tänne yleinen mediainformaatio, puhutaan 2 valtion mallista aivan kuin se olisi autuaksi tekevä asia. Näitä Gazan uhrilukuja, niitä toistettiin pelkästään Hamasin oman informaation perusteella, sen enempää analysoimatta, ei edes viitsi ottaa selvää asioista, sillä sitä mä ihmettelen, että tuolla tasolla, kun ihminen lähtee tavoittelemaan Suomen ehkä arvokkainta virkaa, niin lähdetään puhumaan asioista niin kevyin perustein, että kuka tahansa asiantuntija niin pystyy tyrmäämään heti ne asiat. Että iloinen poikkeus oli muun muassa tuossa 2 valtion mallista, kun puhuttiin, oli Alexander Stubb, joka ei hyökännytkään tuohon niin sanottuun 2 valtion malliin, vaan ymmärtää asian laajempana kokonaisuutena, missä on Keski-Itä, Lähi-Itä, missä on Iran, missä on Irak, Syyria, Libanon, Jordania, Egypti, kaikki nämä toimijat, myös Jemen mukaan lukien, niin hän käsitteli tätä asiaa paljon laajempana kokonaisuutena ja ymmärsi, että näiden kaikkien asioiden täytyy olla keskenään konsensuksessa ennen kuin voidaan lähteä puhumaan jostain yksittäisestä tapauksesta, jota esimerkiksi Gazan tilanne edustaa tai sitten mahdollinen Israel-Palestiina valtiokysymys edustaa. No. Joo, tämä 2 valtion malli on ollut viime aikoina jopa meidänkin presidentin sellaisena ajatuksena, että se olisi niin kuin avain tähän rauhaan. Mutta käytkö vähän läpi, kun sä puhut tästä kokonaisuudesta ja siihen jo viittasit näitä maita ja muita, että miksi sinä näet, että se on mahdoton toteuttaa? Ensinnäkin 2 valtion malli ei sellaisenaan tuo rauhaa. Jos otetaan pelkästään nämä 2 elementtiä, Israel ja Palestiina, niin mennään Oslo 1 ja Oslo 2 sopimukseen 1993-1995, kummat siis vuorotellen, jossa ensimmäisessä 1993 silloinen PLO, eli Palestiinan vapautusjärjestö, tunnusti, eilen juuri katselin sitä heidän ilmoitustaan, he tunnustivat Israelilla oikeuden olla olemassa ja elää rauhassa, mutta jätti mainitsematta sen, että sillä alueella, jossa he nytkin toimivat itsenäisenä valtiona, heidän Arafatin jälkeenpäin annetut kommentit, niin muistuttivat, että ne voivat olla vaikka etelänapa Mantereella tai Madagaskarilla tai Alaskassa itsenäinen valtio, mutta ei tällä alueella, missä he nyt ovat, koska se kuuluu pelkästään islamille ja palestinalaisille. Ja tämä perimmäinen asenne 2 valtion mallista, niin minusta on täysin omituinen ajatusmalli, jota Joe Biden esittää, että elvytetty palestiinalaishallinto voisi ottaa haltuunsa Gazan sen jälkeen, kun Israel on sen tyhjentänyt Hamasista. No millä tavalla sitä pitäisi sitten elvyttää, kun se on tällä hetkellä palestiinalaishallinto tuolla Juudean Samaria-alueella, niin se on täydellisesti sitoutunut juutalaisvaltion tuhoamiseen. Ja se on harjoittanut tähän suuntautuvaa opetus- ja koulutuspolitiikkaa ja terrorismitoimintaa jo viimeiset 50 vuotta. Niin kun sitä vielä elvytetään ilmeisesti siis parempaan kuntoon kuin se nyt on, niin millä ihmeen perusteella voisi kuvitella, että Israel voisi hyväksyä heidät tasavertaisiksi kumppaniksi, koska he edellyttävät Jerusalemia kokonaan itselleen, ainakin itäsellaista. Ja täydellistä omaa valtiota ilmatiloinen päivineen, jolloin esimerkiksi Iran saisi täydet vapaudet tuoda sinne mitä tahansa aseistusta.
Siis se on sotilaallispoliittisesti yksinkertainen mahdottomuus. Kahden valtion malli sellaisena, kun sitä ajetaan, se merkisi juutalaisvaltion tuhoamista. Joo, minäkin ajattelin juuri sitä, että jos ajatellaan nyt, että kun siinä olisi tällainen valtio, jossa olisi tämä Hamasin ja Abbasin länsiranta ja kaikki äänestykset ja gallupit sanoo, että sen voittaisi, jos olisi sillä vaalit sisällä Hamas. Eli Hamas, joka tässä on niin kuin, se, joka jihadistiporukkana toimii tässä sodassa. No, me tiedämme, että se ei toimi yksin, vaan johto tapahtuu Iranista. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että siellä olisi tällainen valtio, jota johtaa Iran etäältä. Ja kun se on sanonut, heidän presidenttinsä sanoi tässä joku viikko sitten, että kun tämä sota loppuu, niin sen jälkeen ei ole sellaista valtiota kuin Israel olemassakaan. Miten tästä asetelmasta voidaan sanoa, että tämä on ratkaisu tähän ja saamaan rauha tässä asiassa? Niin, se on täysin käsitelmä, koska se ei perustu mihinkään tosiasioihin, ei logiikkaan. Se perustuu jonkinnäköisen vanhaan mielikuvaan, jota Yhdysvalloista lähtien on ajettu. Ja jostain kumman syystä tässä niin kuin kielletään tosiasiat. Et ensinnäkin, niin tuo mitä mainitsit, Hamas olisi voittanut kaikki vaalit mennen tullen. Ja ne, jotka pidettiin silloin 2005, niin sehän Hamas voitti ne vaalit. Ja ajoi sen jälkeen vielä kaiken lisäksi PLO on pois tuolta Gazasta 2007. Ja nyt Israel on tuhoamassa Hamasia Gazasta. Ja sen jälkeen, kun Israel on siellä sotilaita, kuolee ehkä jopa lähes 1000 ennen kuin tämä operaatio on valmis. Niin sen jälkeen heidän pitäisi sitten ojentaa se lautasella Abbasille ja sanoa, että olkaa hyvä, lähtekää hallitsemaan tätä. Tehkää sitä uusi terroristivaltio. Se on asia, joka on täysin mahdotonta niin kuin ymmärtää muuta kuin laajana kokonaisuutena. Vaikka Hamas tuhottaisiin Gazasta, ideologia ei tuhoudu mihinkään. Joo, kyllä. 20 miljoonaa muslimiveljeskunnan jäsentä, vaikka ne ovat laittomia tällä hetkellä Egyptissä, niin se ideologia kumpuaa sieltä edelleenkin. Se islamilainen ideologia, jonka mukaan Israel valtiona on olemassa vain niin kauan, kun islam sen sallii, siis he ottavat aina tämän uskontoelementin mukaan. Aivan. Jordaniassa on muistaakseni noin 1,5 miljoonaa muslimiveljeskunnan kannattajaa. Niin sen jälkeen, jos tuonne länsirannalle muodostuisi itsenäinen palestinaisvaltio, niin siitä tulisi todellinen terroristipesäke. Se, ja jos ajatellaan, että siitä on 4-15 kilometriä lyhyt tai kapea kannas enää Välimereen, kaikkein haavoittumampaan paikkaan Israelia, niin se on, kukaan sotilasjohtaja tai poliitikko ei voi sellaista hyväksyä. Se olisi juutalaisvaltio, joutuisi jatkuvasti aseellisiin konflikteihin ja lopulta se menisi siihen, että he joutuisi käyttämään ydinaseita oman elintilansa turvaamiseksi, joka merkitsee sitten lopullista kaaosta myöskin Lähi-idässä. Miten sä, Pekka, luulet nyt, kun Yhdysvaltain vaalit on marraskuussa, niin Bidenin ja Netanyahun välillä on aikamoiset jännitteet tällä hetkellä. En tiedä, kuinka kauan Netanyahu kestää näitä paineita, mutta vielä se on taistellut sitä vastaan. Mutta miksi tämä jännite on nyt korostunut? Miten vaali siihen vaikuttaa ja mitä sä arvelet, että sitä tulee? Joo, sitä rasennerista yhdysvaltalaisista asiantuntevaa kolumnistia tuossa seuraavassa Aktuaalinewsissa. Ja hänen analyysinsä oli kutakuinkin selvä. Demokraattinen puolue on tällä hetkellä erittäin suurissa paineissa. Ja sen takia, että Amerikassa on valtava määrä muslimiäänestäjiä, jotka ovat siis Yhdysvaltain kansalaisia ja äänioikeutettuja. Ja heidän näkemyksensä on tällä hetkellä, että Bidenin politiikka suosii Israelia tekemään kansanmurhaa. He pitävät edelleen tätä näköalaa, eli heidän omiaan muslimeja, palestinalaisia, Israel saa surmata Yhdysvaltain tuella heitä siellä Gazassa. He ajattelevat siis asian näin. Eivät he välitä tosiasioista ja kuka on uhri ja kuka on syyllinen, vaan Israel tekee tällä hetkellä näin. Ja he ovat kieltäytyneet jo selvästi gallupien mukaan äänestämästä Bidenia, joka on pudottanut Bidenin jo monta prosenttiyksikköä Trumpin taakse. Ja se on täysin kestämätön asia
asia näille demokraattipuolueille, koska heidän tavoitteensa olisi nyt saada nimenomaan Bidenille jokin sulka hattuun, jota hän voisi sitten mainostaa, että minä nyt onnistuin, minä lopetin Gazan sodan, minä sain neuvottelupöydän aikaiseksi kahden valtion mallille. Siis nämä molemmat asiat, jotka ovat tällä hetkellä miinusmerkkisiä hänen vaakakupissaan. Ja siksi todellakin niin Biden näyttää nyt ottaneen sen politiikan, että Israelin turvallisuutta asetetaan toiseen vaakakuppiin vain siksi, että hän pääsisi 4 vuodeksi vielä Valkoisen taloon. Joo, kyllä siinä on niin kuin monta asiaa, jotka vääntää tätä määrätyllä tavalla Netanyahun kannalta hyvin, hyvin tiukkaan tilanteessa. Ja joo, se on. Hänen kannatuksensa on jotain 15 alle 20% luokkaa. Benny Gantz on päässyt siinä siivellä. Hän on kunnon mies, ei mulla ole Gantzia mitään vastaan. Hän on noussut nyt niin kuin tavallaan arvostetummaksi politiikoksi ja nyt Netanyahu joutuu kantamaan näistä ensinnäkin Israelin tiedustelun tekemästä virheestä, joka mahdollisti tuon 7. lokakuuta hyökkäyksen. Ja nyt sitten se, että siellä on panttivankeja, eikä niitä ole saatu vapautettu kuin noin 100 tähän mennessä. Ja sota etenee ja kansainvälinen painostus on valtava, kun Israel joutuu tuhoamaan rakennuksia sieltä. Niitä rakennuksia, joiden alta tiedetään ja on löydetty näitä luolastojen suuaukkoja. Eivät he normaalisti näitä asuntoja tuhoa, vain niitä, mitä Hamas on käyttänyt tavallaan suojakilpinään ja asemapaikkoinaan. Ja sama, kun puhutaan näistä uhriluvuista, niin se on jotenkin täysin käsittämätöntä, että se, mitä Hamas ilmoittaa, että joka ikinen päivä nähtävästi kuolee liki 1000 ihmistä. Ja oletko nähnyt yhtään ainoaa TV-ohjelmaa, missä olisi hautajaissaattoja Gazasta? Ei niitä näy. Jos ajatellaan 25 000 ihmistä, siellä pitää haudata seuraavana päivänä. Kyllä. Se on aina Lähi-idässä noin asiat. Ei niitä näytetä, koska ei niitä ole sellaisia määriä ollenkaan. Joo. Mutta asiaa kyllä pidetään esille. Ja monessa näissä asiantuntevissa piireissä niin nämä pudotetaan näistä uhriluvuista vähintään puolet pois. Ja sekin on mitä ilmeisemmin liioiteltuja. Me ollaan puhuttu aika paljon, mikä YK on käytännössä. No nyt on tullut sellainen tilanne ilmi, että UNTVA, joka on se, jolla on avustettu näitä pakolaisia, koko EU ja koko maailma voi sanoa, että ne ovat vuosikymmeniä. Ja nyt on selvinnyt, että tämä 7. päivä siinä yhteydessä oli tämä UNTVAn, en tiedä mitä kaikkia neuvonantajia ei ollut, mutta systemaattisesti on tukenut tätä palestinaisjihadistiporukkaa. Ja se on niin kuin todennettu niin, että se on totta. On paljastunut ne valheet, mitä YK on pääsihteerikin on sanonut. Se on luottanut, eikä se ole voinut olla tietämätön. Miten sä tätä avaat? Joo, tämä on itse asiassa UNRWA, niin se perustettiin heti toisen maailmansodan jälkeen, kun tämä palestinainen pakolaiskriisi tuli tavallaan aktuelliksi. Ja siitä lähtien niitä UNRWA toimii sekä Israelin alueella, siellä jonkun verran palestinaisella alueella, arabialueella, ja pitää huolta näistä pakolaisista. Ja sen ongelma on se, että UNRWA on hyväksynyt pakolaisiksi automaattisesti kaikki nekin, jotka ovat pakolaisaikana syntyneet muissa maissa. Ja se on täysin erikoista, että heille myönnetään niin sanottu pakolaisstatus, vaikka heidän isoisänsä aikana on lähtenyt jostakin pois. Ja tämä on muodostunut väistämättä sellaiseksi elementiksi, koska he toimivat juuri näillä pakolaisalueilla, joista sitten myöskin syntyy, joiden sisällä syntyneitä terroristisoluja. Ja sitten etenkin Gazan, jos otetaan, niin erikseen, niin Gazassa UNRWA on toiminut aktiivisesti siitä lähtien, kun Israel vetäytyi sieltä, toki sitä aikaisemminkin. Sen jälkeen Hamas on ottanut heidän täydellisesti hallintaansa. Ja tässä uusimmassa aktuaalissa minulla on iso raportti siitä, mitä kaikkea siellä on tapahtunut. Siellä on tämä 12, jotka siellä nyt toisten lähteiden mukaan, toki 17, jotka siellä nyt olivat mukana 7. lokakuuta hyökkäyksessä, selkeästi mukana ja avustamassa, niin se on ehkä vain jäävuoren huippu.
puhutaan ehkä lähes 200, jotka ovat hyvin aktiivisesti Hamasin palveluksessa. Ja esimerkiksi koulutussektori, kaikki sosiaalitoiminnan sektori, se on täydellisesti Hamasin hallussa. Siinä ei hyväksytä yksinkertaisesti ketään muuta. Ja nämä ovat samalla UNRWA:n palkkalistoilla. Niin ei, on selvää, että tämän UNRWA:n paikallisjohtajan on täytynyt olla täydellisesti tiedossa, tietävän, mitä tapahtuu ja kutka on missäkin. Ja hänen on täytynyt raportoida säännöllisesti myös YK:n pääkonttoriin näistä asioista. Että YK ei ole voinut olla mitenkään tietämätön näistä asioista. Se on vain yksinkertaisesti ummistanut silmänsä. Mutta kun pääsihteeri on kirkkaalla kasvolla aina puolustanut tätä UNPAa ja sitten Suomikin ja kaikki on uskonut siihen ja rahoittanut tätä. Ja nyt nähdään, että joku on jättänyt kertomatta totuutta. Aivan oikein. Trump teki sen kautena. Hän ilmoitti, että he ei rahoita enää YK:ta sen kuin UNRWA:ta eikä UNESCOakaan juuri siksi, että se on täysin korruptoitunut laitos. Joo. Sari Essayah uskalsi muuten sanoa tuossa eräs haastattelussa, että YK on täysin korruptoitunut ja Haavisto otti siitä herneen nenänsä. Aivan kun hänellä olisi samaa tietoa. Mä ihmettelin, että miksei asioista voida puhua niitä oikealla nimillä, koska YK on laitos, joka valvoo itse itseään. Joo. Ei sitä valvo kukaan. Joo. Ja kyllä heidän on täytynyt tietää nämä kaikki asiat erinomaisen hyvin, mitä tapahtuu heidän alajärjestöissään. Joo. Ja sehän on todettu nyt jo tuoreestikin, että YK on antisemitistinen tai hyvin paljon siellä sellaisen. Joo, tämä nykyinen republikaaninen presidentti ehdokas Nikki Haley, hän paljasti, hänhän oli YK:n suurlähettiläs, hän tuntee erinomaisen hyvin rakenteen ja hänelle kesti tasan yksi vuorokausi havaita se, miten korruptoitunut ja antisemittinen laitos on tuo YK ja myöskin itse asiassa turvallisuusneuvosto. Että siellä on turha odottaa mitään Israel-myönteisyyttä sen komikon UNHCR:ltäkään tai näiltä alajärjestöiltä. Mutta eipä Suomen media ole tätä valaissut ainakaan viime vuosina. Ei, koska meillä näyttää olevan hyvin suosittua hyväksyä Israel roistovaltiona kaikkeen, mitä lähi-idässä tapahtuu pahaa. Israel on aina syyllinen ja siitä se korreloituu suoraan, että siksi, että he eivät anna palestinalaisille omaa valtiota. Joo. Eli tosiaan tässä tavallaan syyllistetään Israel siitä, että he eivät halua tehdä kansallista itsemurhaa antamalla tämän palestinaisvaltion. Siksi ovat syyllisiä kaikkiin asioihin. Aivan. Joo, tähän kahden valtion malliin, niin silloin kun Gaza luovutettiin heille juuri sillä ehdolla, että tulisi rauha, niin on tullut tilalle aseet, ei rauhaa. Joo, aivan. Ja siitä oli muistaakseni Suomen Kuvalehdessä oli pari vuotta sitten iso artikkeli, minkälainen Gaza oli ennen vuotta 2005. Joo. Siellä ei ollut mitään rajoja, ei ollut mitään raja-aitoja. Ihmiset kävi palestinalaiset israelaisten puolella ja päinvastoin siellä käytiin uimassa Välimerellä, siis tuolta Negevin siirtokunnista. Ei ollut mitään sellaista ongelmaa. Mutta sitten kun tuli George Bush nuorempi ja halusi, että nyt palestinaisten täytyy saada oma valtio, oma kaistansa, omaa maata, niin sitten tulee rauha. Mm. Siis tämä on jo Gazan esimerkki pelkästään osoittaa sen, että miten syvä, voimakas islamilainen uskonnollinen viha ja vaatimus uskonnollisiin perustein juutalaisvaltiota islamille, niin se on kuitenkin se lähtöasetelma ja sitä ei haluta millään tunnustaa. Ja kuitenkin se on se motivoiva tekijä, mikä saa nuo ihmiset toimimaan ja haluamaan juutalaisvaltion tuhoutumista. Joo. Mennään yhteen tällaiseen tapahtumaan, joka tässä tuoreesti tapahtui tuolla Jordanian ja Syyrian rajalla. Mitäs siellä tapahtui? Siellähän on Yhdysvalloilla on noin 3000 sotilasta kiinteästi ollut Jordaniassa jo pitkän aikaa lentotukikohtia 2 kappaletta. Ja sitten tämä Taphan kakkonen muistaakseni nimeltään tämä tukikohta ihan siellä koillisrajalla. Ja sinne iskettiin 3 droonilla, jossa oli pommeja. Ja iskiä oli, kukaan ei ole vielä tunnustanut näistä ryhmistä, vaan ne olivat kuitenkin shia-islamilaisia ryhmiä, eli Iranin tukemia. Ja siellä kuoli 3 Yhdysvaltain sotilasta ja 35 muistaakseni haavoittui.
Ja tässä kohtaa niin Yhdysvallat ei voi olla reagoimatta. Ja heidän täytyy reagoida voimakkaasti. Tuo Lähi-idän kulttuuri on, se on semmoinen erikoinen, että siellä ymmärretään vain voimaa. Jos et vastaa sinulle tehtyyn häväistykseen, iskuun, olet heikko. Ja nyt Yhdysvaltat, joka on toiminut maailmanpoliisina jo vuosikymmeniä ja on tuolla äärimmäisen, sanoisinko, herkällä tasapainolla minkään tällaisen hyväksynnän mittapuulla. Jos se nyt jättää iskemättä voimakkaasti Iranin tai johonkin Iranin liittolaisryhmään, niin se koetaan vielä heikommaksi kuin se tällä hetkellä on. Siltä loppuu sen jälkeen tämä niin sanottu neuvotteluasetelma, vaikka se toisi sinne kuinka monta lentotukialusta ja näitä ohjeluokan sukellusveneitä, niin jolleivät ne toimi siten, kun odotetaan heiltä toimivan, niin heidän kannatuksensa se loppuu lähes tyystin siellä alueella. Aivan. Miten tässä myöskin välillä tulee uutissaan, tai millä tavalla nämä hutit ovat aktivoituneet myöskin tässä, erityisesti tässä punaisen meren alueella laivojen hävittämisessä tai tuhoamisessa. Miten se asia on nyt menossa? Itse asiassa se on osa laajempaa kokonaisuutta, josta itse olen ainakin 10 vuotta sitten jo kirjoittanut Iranin tavoitteena. Iranin tavoitteenahan on, tai eräs heidän tällaista maailmanpolitiikkaan liittyvää tavoitetta on hallita 3 tärkeää laivaväylää ja samalla kauppaväylää, eli Hormuzin salmi tuolla Persianlahden ulosmenoväylä siis. Ja toinen on Bab el-Mandeb, eli Aadeninlahdelta Punaiselle merelle, tai päinvastoin siis Intian valtamerelle ja suunta tuo laivaväylä, joka sitten samalla kun sitä hallitaan, se tukkii Suezin kanavan siltä osin, että vain Välimeren liikenne ja sitten Punaisen meren liikenne voivat enää kulkea Suezin kanavan kautta. Egyptin kansantalous on romahtanut. Ja siellä noin 40% kanavatuloista on tällä hetkellä jo pienentynyt. Ja se on Egyptin sellainen kultasuoni. Laivat joutuu kiertämään Keipin kautta, siis Hyvän Toivoniemen kautta, jolloin rahtikustannukset nousee moninkertaisiksi. Eli se vaikuttaa sitä kautta kielteisesti maailmantalouteen. Hmm. Ja tämä on Iranin selkeä tavoite ja he ovat nyt aika hyvin siinä onnistuneet. Ja nyt on Yhdysvalloilla tässä, sanoisinko, niin näytön paikka. Heillä on toi Eisenhower lentotukialus Eskadrona, se on Punaisen meren eteläpäässä. He pystyvät sieltä tuhoamaan vaikka koko Jemenin, jos haluavat. Mm. Heillä on yleensäkin heidän 5. laivastonsa on asemapaikkaan Bahrain, eli Persialaiden suulla. Ja se on nyt Eisenhower tullut sieltä pois. Mutta joka tapauksessa he pystyvät tällä pelkästään tuolla kalustolla niin hoitamaan sekä Hormuzin salmen, jolloin he joutuu Iranin kanssa vastakkain ja sitten Jemenin. Että tässä ei ole mitään ongelmaa niin kuin heillä hoitaa. Heillä on kalustoa, kapasiteettia, heillä on oikeutus toimia tällä tavoin. Mutta nyt vaan odotetaan, todella toimivatko he. Ja niin kauan kuin he ovat toimimatta, niin Iran hyötyy tästä jatkuvasti. Sen arvovalta kasvaa ja sen pelotevaikutus kasvaa näissä muissa valtioissa, myöskin sunnalaisissa arabivaltioissa. Mutta jälleen palataan tähän vaaliasetelmaan, joka on marraskuussa, kun sanoit, että Bidenin pitäisi saada nopeasti ratkaisu, kun nämä hänen kannattajansa, millä tavalla sä kerroit sen aluksi, niin sehän tarkoittaa sitä, että Bidenilla on piina 2 suuntaan. Ei se halua, että maailmantalous menee alaspäin, mutta ei se voi tehdä mitään, kun se on sidottu toiseen vastakkaiseen. Joo, ja siinä on ongelma on se, että tämä Iranissa hyvin ymmärretään, jos Biden lähtee nyt aggressiivisesti haastamaan Irania, niin häntä tuskin valitaan presidentiksi, joka ei pysty hoitamaan asioita millään muulla tavalla kuin sotimalla. Niin. Tämä on sellainen kaksiteräinen miekka hänen kohdallaan tällä hetkellä, ja ymmärrän hyvin. Mutta hänen olisi pitänyt tehdä tämä niin paljon aikaisemmin, että tämä ei olisi päässyt ikinä tulemaan tähän pisteeseen. Hän olisi pitänyt silloin, itse asiassa Trumpin olisi pitänyt tehdä silloin, kun amerikkalainen lennokki ammuttiin Aadeninlahdella. Ja sen teki Iran ihan kirkkaasti. Ja silloin Trumpilla oli 10 000 taalan paikka iskeä Iranin sotilassatamaan. Ja hän oli antanut käskyn ja muutama sekuntia ennen hän meni puihin, sanoi, että ei isketäkään sinne. Siinä todettiin jo, että Yhdysvallat onkin heikko. Kun sen pitäisi toimia, niin se jättää toimimatta.
Ja tämä asetelma, millä tavalla nuo alueen ihmiset, siellä on 500 miljoonaa muslimia tuolla alueella, millä tavalla he kokevat niin kuin tämän Yhdysvaltojen maailmanpoliisin aseman. Yhtäkkiä huomaavat, että se onkin paperitiikeri. Se puhuu paljon, sillä on kalustoa tehdä mitä vain, mutta ei se teekään yhtään mitään. Ja tämä on todellinen ongelma tällä hetkellä Bidenilla. Hän ei voi eikä uskalla lähteä avoimeen sotaan. Jollain tavalla hänen täytyy kyllä näyttää muskeleita. Mutta kun sitten vielä tarkastellaan jotain, meillä ei ole nyt aikaa käsitellä tätä Iranin ydinasetta, joka kaikessa hiljaisuudessa vaan siellä tapahtuu ja tapahtuu jalostusta ja mennään eteenpäin, kun maailma huomio on muualla. Ja siitä ei voi ottaa voimakkaasti esille, koska tässä oli näitä muita juttuja. Ei, se on ihan totta. Iranin ydinase valmius on tällä hetkellä nyt itse asiassa tuossa uudessa aktuaalissa, niin siteraan Rafael Grossia, eli IAEA:n pääjohtaja. Hän sanoi, että Iranilla on tällä hetkellä 15 pommin vähintään materiaalia. Joo. Nyt on vaan ajan kysymys, milloin Pohjois-Korea tai Kiina, no lähinnä Pohjois-Korea varmaankin, auttaa heitä tekemään pommin. Joo. Ja ennen kuin se on sitten, pomminhan pystyy tekemään hyvin helposti, mutta miten se kuljetetaan paikkaansa, jossa on tarkoitus räjäyttää, niin se on jo aika toinen juttu. Mutta heillä on kyllä nyt apuvoimia. Pohjois-Korea on koko aika aggressioitunut. Se ampuu ohjuksia, se pitää avoimesti esillä vihamielistä asennetta Yhdysvaltoja kohtaan, ja Biden ei vastaa siihenkään. Aivan. Eli tässä on monta eri tekijää, jotka vaikuttavat tuohon Lähi-idänkin tilanteeseen. Olet viitannut tällaiseen Actual Newsiin ajankohtaiset uutiset kerran kuukaudessa tulee, ja mulla on tässä tuorein, joka on lähdössä kohta jakoon niille, jotka ovat sen tilanneet. Tässä on 26 sivua tekstiä juuri näistä asioista, mutta vielä monesta muusta, mitä emme tässä ehtineet käsitellä. Eli tämä tässä varmaan ruutuun laitetaan vaikka joku sellainen, mistä se voi tilata. Joo, siihen tulee, se on 30 sivun aina, että mä lähetin sulle vain näistä oleellisista asioista, joista ollaan keskusteltu. Aivan. Kyllä. Mutta tosiaan niin tätä materiaalia tulee niin paljon, mutta juuri tällä tavalla voidaan täydentää. Sitten sä oot tehnyt sellaista sarjaa kuin Exodus. Tuli tiistaina. Tuli tiistaina, joo. Ja niitä tulee muutamia lisää vielä, niin sitä kannattaa katsoa. Joo, niitä tulee kaikkiaan tämän vuoden aikana 24 jaksoa. Joo. Eli joka kahden viikon välein. Tiistaina on se päivä aina. Tiistai päivä kello 19, kyllä. Joo. Aina kahden viikon. Joo. Välein. Nyt tulee, on siis kolmas jakso tuli toissapäivänä. Joo, emme ehdi sen enempää sitä käsitellä, mutta joskus myöhemmin varmaan. Mutta kiitos Pekka tästä, nämä aika meni niin nopeasti. Kiitos. Kiitos. Hyvä katsoja, mikäli tämä ohjelma on puhutellut sinua, voit olla tukemassa tämän ohjelmasarjan tuottamista soittamalla numeroon 0600 02030. Voit myös lahjoittaa ruudussa näkyvälle pankkitilille käyttäen viitenumeroa 8390. On hyvä muistaa, että Jumala siunaa heitä, jotka siunaavat Israelia tälläkin tavoin.